Tervetuloa Kokkolan Cityrun tapahtumaan aina toukokuun alussa torilla. Hei! Ensinnäkin mä haluaisin sanoa teille, että nyt kun te olette tänne asti päässeet, olette päättänyt osallistua tähän tapahtumaan, te olette tässä vaiheessa jo voittajia. Ja teitä on tänä vuonna luultavasti enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Meille tulee jossain vaiheessa se varsinainen luku, mutta aikaisempi ennätys on 3033 juoksijaa. Et jos ei hirveä määrä ole sairastapauksia tai muita vastaavia, että ei pääse osallistumaan, niin tänään tehdään uusi ennätys. Siitä voitte antaa jo itsellenne pienet aplodit. Alkaisiko kesä tää laukauksen jälkeen nyt sitten tehdä? Tää on tämmönen arvi. Niin, kyllä se tästä. Älä mene vaikka eteen. Tonne matkaan kun lähtee, niin ei muuta kuin iloisella mielellä vaan ja vauhtia kiristää ja koittaa nauttia siitä, että tuntuu pikkusen pahalta. Nyt sä voisit suuriyleisesti luovuttaa sen minulle, joka sitten luovuttaa sen eteenpäin ainoastaan sitten aikanaan eniten siitä huutavalle. Voitko kertoa muutaman sanan tästä asusta? No siis sä sanoit, että vanha puku, tässä ei ole kyseessä vanha puku, tää on nyt tää menneen kauen edustuspuku, ja täällä on hiihetty muun muassa Oslo MM-kisoissa kilpaa. No niin, siitä vaan sitten huutamaan. Kohta kuule ensi talvena joku teistä vetelee tuolla Kokkolassa, vaikkapa jäillä sitten, niin Teemun asut päällä niin, että vaan suhina käy. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja olkaa tarkkana tämän gepardin kanssa, se saattaa vaania missä on. Mahtavaa, hyvät naiset ja herrat. No niin, lähteekö gepardi juoksemaan mukaan? No, gepardihan on maailman nopea eläin, että siitä voitte päätellä tämän mun vauhtin kyllä tänään, että sillä mennään. Hyvin menee. No siellä on siis kaikki kirjo mitä voi olla, että se on urheilua parhaimmillaan ja sitten siellä on teatraalista meininkiä ja on kavereita, jotka soittaa välillä poskeen ja tuomareillekin huutelee, että siis se on laji kerrassaan aivan verraton, että kerran kun sinne tulee, niin koukkuun jää.
tolloin kierroksen. Tule mukaan näytän sen, missä pyrkät huijataan, missä seuraa kaupataan. Näytä missä nukkuu hän, jolta kaikki viety on. Tuolla näet maan kiertäjän, jotain etsi kai tuo koitoon. Hei levotoon, täällä kaikki tapahtuu. Hei levotoon, Helsingissä heinäkuu helteiseen Kastadiaan. Jos istuassaan kanssas tällä jalka käytä tällä kädestään. Pikkasen oli tämmöistä vauhtisokeutta välillä, mutta hyvin löysin perille. Miten meni? Hienosti meni. Hyvin meni. Loistava. Tänne päin katsotaan, kiitos. Kiitämme urheiluseuroja ja yhteistyökumppaneita onnistuneesta tapahtumasta. Jatkamme ensi vuonna yhteistyötä.